Sunna Straw Hat on yksi parhaimmista kesän hellehatuista. Ja mä tiedän, että ulkona näyttää enemmän sadehatulta, mutta kyllä se kesä vielä tulee. Myös tämä Hog Flora, joka on tehty täysin paperista, on täydellinen kesäilmoi. Niitä ei muuten ole montaa jäljellä, joten juokse. Paras kangas kesähelteisiinhän on siis pellava. Pellavahan trendaa myös vaatteissa, joten miksei yhdistää sitä ihanaa pellavapäähineeseen. Tämä malli on nimeltään Lotus ja siinä on ihana kaunis pellavakuvioinen päällikangas ja sisältä löytyy bambua. Mikäli kaipaat jotain näyttävämpää esimerkiksi juhannuksen rientoihin, tämä aimee on täydellinen. Kaunis peikenvärinen pohjapäähine, johon on kiinnitetty tämä upea kullanhohtoinen koristesivu. Ja minkälainen kesäpäähinevideo tämä olisi, jos en suosittelisi yhtäkään lipallista päähinettä. Ja ensimmäisenä Alana aurinkolakki, joka on valmistettu laadukkaasta Care-Tex Supima puuvillasta. Alanassa, kuten tässä seuraavassa Briana aurinkolakissakin, on molemmissa suojakerroin 50. Ne ovat siis täydellisiä auringon täytteisiin päiviin.